Näin, pelaaja on vaihtunut ja peli on vaihtunut myöskin. Joo. Antaa palaa. Terve taas. Tohelot tuosta Fyten äskeisestä kommentaattorista hypännyt tähän pelaajan tuolle ja pelataan tänään pseudoregaaliaa. Mä voin tuossa alussa on siellä on vielä vanhat leiskat, mutta voidaan tuossa alussa, kun päästään pelikäyntiin, niin kertoo sitä vähän enemmän. Elikkä tässä Javen tää pahin painainen turripeli yllätyspelinä, niin painan tästä X:ää, niin voidaan aloittaa ajan kellotus, niin ei muuta kuin 3, 2, 1 ja lenkilleen. Lenkille. Tosiaan, pseudoregaalia, viime vuonna tullut indie-peli, ja tähän lähti yhden miehen tekeleistä tuonne Metroidvania Game Jamiin 3 viikon tuotoksena, ja sai siellä niin paljon ääniä, että sitten hän päätti tehdä ihan kokonaisvaltaisen pelin tästä, ja tämähän on 3D Metroidvania, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, ja pelataan tämmöisellä hieno sana, en osaa sanoa. Juu, kiitos. Eläinhahmo Sibylillä, joka on siis, ollaan tultu tänne. Lore taitaa mennä silleen, että ollaan niinku tämmöisessä unen ja todellisuuden välissä. Ja yritetään vaan päästä pois täältä. Ja on siis yhden miehen tekele ja tosiaan tavoittelee tämmöistä Castlevania 64, Mario 64 tyyppistä yhteissekamelskaa, jos nyt voisi sanoa. Eli tosiaan, jos katsoitte äsken ja kuulitte, niin siinä tehtiin taaksepäin pitkä hyppy, eli kun täällä meidän sankarittarilla on pikkusen tätä voimaa näissä jaloissa, niin voi olla tähän erilaisia trikkejä. Nyt me saatiin tuossa alussa tämä meidän miekka. Mä en oikein tiedä, onko tämä edes miekka loppujen lopuksi, mutta tämmönen ase. Ja seuraavaksi sitten saadaan seuraava power-up, eli slide. Tässä eniprosentissa me tullaan ainoastaan muutamaa power-upia hakemaan. Ja se on samalla sinänsä haastavampaa, että jos tiedätte esimerkiksi, olette katsoneet noita uusimpia Zelda-runeja, niin tässä on vähän sama idea, että koska me mennään niin pienillä elämämäärillä ja noilla voimilla vikaan bossiin, niin se tekee asioista vähän hankalampaa. Ja nyt me saatiin slide, ja slidella ei olisi tarkoitus tehdä tommosia isoja hyppyjä tai bunnyhopata, mutta koska se on mahdollista, niin sitä tehdään. Eli slidissa on niin sanotusti lukkofreimit päällä, jota me voidaan poistaa hyppäämällä mahdollisimman paljon. Ja tossa me aikaisemmin rikottiin tämmönen seinä, mitä ei periaatteessa pitäisi rikkoa näin aikaisessa vaiheessa, ja koska meillä ei ole power-uppi, että me nähdään täällä pimeässä, eli tää meidän miekka pitäisi hohtaa, jolle me saadaan valoa tänne. Jos me vaan muistetaan ja nähdään tuossa noin pikkusen tummemmissa kohdissa, että missä menee noin ääriviivat, niin me voidaan ihan hyvin täällä kyllä navigoida. Ja meidän nopein tapa liikkua on nyt sitten vaan slaidaamalla ja kansaloimalla se hyppäämällä koko ajan. Eli sen takia mä rämpytän tässä slidea ja hyppyä. Nyt sitten edetään vaan eteenpäin. Tuosta saadaan pienet bunnyhopit, piti saada vähän isommat. Siitä saatiin jo vähän enemmän vauhtia. Niin kuin sanoin, niin tosiaan hundossa sitten kerättäisiin kaikki, mutta eniprosentissa me otetaan vaan ne muutamat tietyt ja sitten mennään vetämään tätä prinsessaa pataa, että se, en mä tiedä, vissiin kai herää tästä hänen unestansa, että ei olla täällä enää vankeja. Ja jos on kiinnostusta tämän tyyppisiin peleihin, niin suosittelen kyllä niin kuin pelaamaan. Ei maksa kuin vitosen Steamissa, eli ei ole hirveän kalliskaan. Tässä tämä tekki, mitä mä käytän, ei ole kovin edistyksellinen. Eli me voidaan... mä näytän kohta isompia hyppyjä taas, mutta siinä on semmoinen mahdollisuus, että jos me flikataan tätä meidän tattia eteenpäin oikeassa kohdissa ja tehdään hyppäyksiä, niin me voidaan tehdä semmosia megahyppyjä eteenpäin, mikä on nopein liikkuminen. Oho, tulipas huono vauhti. No tosta bunnyhoppi. Noin päästään tämän yli. Tääkin pitäisi vasta myöhemmin mennä, mutta tosiaan kun me voidaan vaan tehdä bunnyhoppeja, niin me saadaan siitä se tarvittava määrä. Mutta mä voin näyttää tässäkin tän, elikkä tällä voidaan... Toi on se paras hyppy, mikä me voitais periaatteessa tehdä tolla
Eli kun me saadaan noin after-image tuohon megahyppyyn, ja se on tämä ultrahyppy, niin se on se paras väärähyppy, mitä me voidaan suorittaa. Tämä on ainoa kohta pelissä, missä se on pakollinen. Yritetään kalta... Ei. No niin, sieltä. No. Ei vajaaks. Ai ai ai. Pudottiin alas. Joo. Ennen vanhaa, tai mä tein tässä kans sitä... No, eteenpäin hyppyä, mikä on tosi hankala, elikkä... No. No. Noin. Ai, me osuttiin siihen kiveen, mikä on siinä yläpuolella. Voi voi. No, ei se nyt... Elikkä yritetään saada sitä megahyppyä, missä on ne after-imaget mukana. Tässä vaan pitää rämpyttää, elikkä me tehdään slide ja rämpytetään sitä niin kauan, että me... Niin nopeasti, että pitäisi saada ne mukaan siihen, mutta nyt jostain syystä vaan ei oikein... Noin. Tuosta. Noin, ja nyt sitten vielä kerran pitäisi saada se hommattua. Kiitos. No, kiitoksia. Ja nyt sitten toivotaan, että ei pudota täältä. Noin, hyvä. Eli tänne pitäisi vasta paljon myöhemmin tulla. Me tullaan täällä kyllä uudestaan, koska täällä on tää meidän viimeinen paikkakin, missä me ollaan. Mutta tuolla on toi, näkyy tossa toi, mihin me halutaan mennä. No melkein jos mun päästä. Ei. Ja tää on... Reitti, mitä me nyt mennään, niin on semmonen, minkä mä itse oon kehittänyt, kun en tosiaan osaa niitä eteenpäin ultria tehdä oikein kunnolla, niin tää on semmonen, minkä voi tehdä sitten näillä takaperiultrillakin, eli ei tarvi sitten niin hyvin osata pelaa. Se vaan, että se pitää saada sitten kaikki toimimaan. Noin, ja sitten tosta slaidata, että saadaan tuolta kiinni ja saadaan tämmönen toka power up, eli clean game. Tämän avulla me voidaan enemmän tai vähemmän niin kuin surfata noitten seiniä pitkin. Elikkä nyt tätäkään ei ole pakko tehdä, mutta se helpottaa, kun me tullaan uudestaan täällä käymään, niin ei tarvitse tehdä tuota äskeistä hyppysarjaa. Ja täällä Klingemillä me voidaan ketjuttaa näitä hyppyjä 5 kertaa. Ja siinä on se hauska puoli sitten, että joka kerta kun me mennään seinään pitkin, otetaan tuosta HP täyteen, niin me saadaan pikkusen lisää sillä korkeutta, niin tämän omoin voidaan sitten mennä paikkoihin, mihin me ei normaalisti sitten päästäisi. Otetaan tosta vielä vähän paremmat hypyt. Noin. Oi! Ajattelin, että sorkka olisi osunut, mutta eihän se osunutkaan. Noin. Siitä. Hyvä, saatiin pidettyä vielä bunnyhopit päällä. Ja sitten päästään tänne Castle Sansaan sisälle, mistä me käydään hakemaan vielä meidän kolmas power up, Indignation. Eli sillä me voidaan tätä meidän... No mä nyt sanon miekaksi, kun se on helppo sanoa, niin mikä nyt patukka onkaan, niin sillä voidaan sitten päivittää. Tuolla meidän vasemmassa yläkulmassa näkyy noin numerot, niin se kertoo meidän patukan voiman. Eli nyt se on 1, me käydään vetämään noita munia turpaa, niin me saadaan sitä isompaa. Missä se on se viimeinen? Siinä, hyvä. Ja me kerättiin äsken sellainen pieni avain, sillä me päästään tästä tätä oikoreittiä käyttämään, avataan sen sillä. Päästään tänne seuraavaan mestaan. Ja nyt tosiaan meidän kolmonen, meidän patukka on täynnä, se on 3. tasolla. Niin, näin täältä, oho, out of bounce, no käydetään tää, niin näkee tämänkin tässä. Eli tällä me voidaan hyppiä ylöspäin, nyt me mentiin sitten karta ulkopuolelle. Katsotaan vaan, että saadaanko toi hyvä tonne. Sitten me käytetään ainoa kohta, missä mä käytän, niin tämänkin mä oon kehittänyt itse. Eli me toi sarvi laitetaan tohon oikeaan kohtaan.
Ei toiminut siinä. Olisiko se tossa? Elikkä pitäis klippaa tästä lävitte. Senssi on kyllä niin hirvittävän korkealla, että... Ei. Tossa. Tuossa. Pikkusen. Oi, oi, oi. Siinä näkyy, minkä takia toi on vähän kanssa haastava. Elikkä se lähti sitten sitä seinää pitkin menee, mitä me ei haluttu. No niin, ja siitä sitten. Ekalla. Noin. Tässä oli siis pitkään se, että kun se tuntui sattumanvaraiselta toi klippaaminen, niin sitten periaatteessa kun mennään vaan ton Sibylin sarven mukaan ja sitten sen mukaan sitten pitäisi vaan hyppää siitä klippaa sisään. Muuten me pitäisi ottaa tässä semmonen esterata, mikä on ihan miellyttävä kyllä pelaa, mutta speedrunissa se ei ole kovin hyödyllinen. Mä nyt nopeasti sanon vielä tosta aseesta, kun mä unohdin aikaisemmin. Elikkä nyt kun meillä on kolmas taso, ykköstaso antaa vaan poveria, kakkostaso antaa pituutta ja kolmostaso antaa uudestaan poveria. Ja se mikä tekee tästä aseesta hiukan erikoisen siinä mielessä on se, että me voidaan kuluttaa yksi meidän taso tästä aseesta, että me hiilataan yhden tason verran sitä omaa elämää. Eli tässä on myös se, että kun me mennään tohon viimeiseen fightiin, niin meidän on pakko, jos me otetaan hirveästi vahinkoa, niin meidän on pakko sitten kuluttaa meidän tasoa tuosta aseesta, että me ei kuolla sitten sille prinsessalle, koska se on pisin ja hankali asia tässä pelissä. On myös aika RNG-pohjasta, että no, tuosta pitäisi päästä klippaamaan läpi, kun me saadaan se vaan toimintaa. No. Oi! Ja tääkin paikka, täällä on yksi hankalimmista kohdista aloittelijoille, jos aloittaa tätä runaamaan. No, no mennään täältä. No, mitä se nyt tolleen lähti? Noin. Elikkä normaalisti pitäisi mennä tuonne eteenpäin ja sieltä sitten tehdä semmonen ultrahyppy eteen, mutta koska aikaisemmin niin me voidaan vaan täältä sivusta ottaa vähän helpotuksia. 1, 2. Tässä riittää tuohon. Hyvä. Sitten täältä hypätään. Noin. Ja toinen avain plakkarissa. Käydään heittää itsemme jorpakkoon, niin päästään tänne huoneen alkuun. Ja sitten vaan lähdetään menee samaa tietä, mitä tultiinkin. Eli 5 avainta käydään keräämässä. Sitten käydään siellä portilla avaamassa porttia. Siellä on se meidän viimeinen taistelu sitten odottamassa prinsessaa vastaan. Siinä trupaduurit heittää meitä nuoteilla. Kuuluu tröööt. No se pitäisi niinku silleen nopeasti mennä. Ilmeisesti tähän peliin pitäisi kyllä olla jossain vaiheessa tulossa karttapäivitys. Mä en tiedä, onko se enää tehossa. Ehkä ei. Se voi olla, että tämä Devio, hänellä on toinen peli työn alla, niin se ei välttämättä ole sitten tulossa. En tiedä. Mutta ilmeisesti pitäisi olla. Who knows. Otetaan tuosta vielä täydet HP:t. No, saadaanko siitä bunny hopit? Kyllä. Ja nyt sitten päästään parhaaseen musapaikkaan, eli teatteriin. Tehdään pari ultraa täällä. Meillä on hankala kohta vielä edessä, kun meidän pitää käydä seuraava avainhake, mikä täällä teatterissa.
se on oikeesti kans semmonen, no ei nyt ehkä runin tappaja, mutta vaatii sitten aikaa. Me vedetään se mahdollisimman tarkasti, koska normaalisti me ei tallennettaisi siinä, mutta koska maraton settingsi, niin... Elikkä tästä voitais suoraan mennä noitten avaintikimppuun, mutta koska meillä on mahdollisuus, että me softlockataan peli, niin ei kiitos. Käydään hakemaan varmuustallennus, niin ei tarvi kaikki tota tehdä uudestaan. Täällä sitten tehdään näitä samoja klippejä, mitä nyt aikaisemmin ollaan tehty kanssa. Noin. Siitä ensimmäinen, no. Mennään totta vähän vahinkoa, niin. Noin. Käydään kans tallentaa, koska se meni yllättävän nopeasti. Tätähän voi siis, mä pelaan tätä tällä hetkellä ohjaimella, mutta tätä voi pelata ihan hyvin myös tuolla tota, näppiksellä ja hiirellä. Joo, se on hyvää kamaa. Hei, tätä voi pelaa myös first personissa. Eli tässä tarkoituksena on se, että flikataan tattia siinä, silleen, että sypili menisi tonne seinän toiselle puolelle, oliko peräti yhden freimin ajaksi, ja sitten tota, se päästään meidät kulkee siitä sitten lävitte. Voidaan käyttää myös... Eikä nyt, kun mä painan pohjassa, niin tota, mä teen automaattisesti minihyppyjä. Noin. Ja nyt sitten voidaan tähän mahdollisimman nopeasti vaan teleporttaa tota damakella sitten. Ja noin, saatiin siitä seuraa avainplakkariin. Siinä Game Jam-versiossahan ei tota, näitä avaimia ei millään tavalla trakätty. Elikkä jos sä oot pelannut sitä peliä ja sulla oli jonkun verran avaimia, niin lykkätykö vaan, että mikä sulta puuttuu ja mikä ei. Pelissä löytyy aika paljon power-uppeja, että siinä mielessä 100% on oikeasti aika hauska kategoria pelaa. Ja ne auttaa sitten myös ylipäätään se, että saa enemmän HP:tä ja enemmän leikkikaluja, millä sitten voidaan myös platformata. Noin, vielä yksi avain, mikä on tässä vieressä, niin sitten käydään sen jälkeen sanoa prinsessalle tervehdys. Siinä on viimeinen avain. Katsotaan, saadaanko me... Aha. Saatiin aika nopee. Toi. Anteeksi, lokavika. Meillä on vielä se toveri, tai tota tornin avain, mutta se on niin helppo, kun se odottaa vaan siellä meitä, niin... Mä en muista aina, että se pitää kans... se ei... Tää tavallaan kuuluu... Joo. Noin, sitten hypätään tuosta taas ylitte. Ollaan täällä, mistä me haettiin ihan... Se meidän clean game aikaisemmin. Vähän sinänsä huonoja bunnyhoppeja, mutta käytetään nytte. Tuosta täydet hopeet vielä ennen taistelua. Sitten meillä on myös se, että tuossa tulee semmonen kutskene, että jos siihen kutskeneen menee jotenkin hassusti, oikeastaan melkein mikä muu tahansa kuin kävely, niin siinä on se mahdollisuus, että peliruudusta tulee vaan musta, ja ainoa tapa, millä se mustuuden saa pois, on se, että tallentaa edellisen tallennuksen, niin sitä ei haluta, ja sen takia otettiin myös toi safety save tohon kohtaa. Ja prinsessa on siinä mielessä kans ärsyttävä, että se on pitkä taistelu, ja kun meillä on noin vähän HP:ta, niin jos siinä käy ohrasesti, niin voi yritetään auttaa alussa toivon mukaan, me yritetään pelaa sen verran turvallisesti, että sitä ei käy. Noin. Nyt sitten mennään kohti prinsessaa. Jos tosiaan kiinnostaa tätä peliä pelata ja tai runnata, niin tähän löytyy myös autosplitteri, auto, niin kuin ajastimet, eli aloittaa
splittaa, kun saa tavaraa ja lopettaa sitten tässä, kun annetaan viimeinen osuma. Ja tässä on oikein terve yhteisö, niin tervetuloa vaan sinne Discordiin ihmettelemään. Saatiin aika hyvä patteri tähän alkuun, eli aseena voidaan tiettyjä asioita myös sitten lähettää takaisin päin. Ja siinä on Beyblade hyökkäys. Ai ai. Ei muuta kuin takaisin. Back into the fray. Mihin se? Voisi kyllä hiilaa varmuuden vuoksi kerran. Noin. Eli sitten tiedetään, että ollaan puolessa välissä, kun kuuluu semmonen lasin kilahdus ääni. Ei se syökkää siihen, se tekee. Okei, ehittiin vielä pari iskua antaa. No, sinne ei voida valitettavasti mennä, kun meillä ei kaikki power-uppeja, niin se tekee tästä vähän ikävän. Taas. Siellä on myös mahdollista, voi jäädä tuonne seinien taakse bugittaa, niin se ei ole myöskään kovin mukavaa. Okei, siinä oli puolen välin merkki. Nyt sitten nämä vaikeutuu pikkusen nämä taistelut. Noita voidaan kans refektaa. Siinä on hyvä puoli se, että noin valkoiset pallot menee automaattisesti ohjautuu myös siitä takas tohon prinsessaan. Okei, meillä oli vähän HP, että otetaan tosta yksi HP takaisinpäin. Nyt tulee musta aukkohyökkäys. Tää on pahin, mitä voi niinku tavallaan pelaajalle tulla ja sit vielä tulee tuosta. Otetaan sitten vastaan, niin noin. Mut siellä voi myös tehdä, jos sen saa oikein ajoitettua, niin se voi myös hyökätä takaisin tuohon prinsessaan, minun se tekee massiivista vahinkoa. Kerritäänkö? Ei. Taputa. Oo, ei kyllä lähde kokeile, kun oli niin kaukana. Noin. Kohta pitäis tulla aika, kun ollaan niin paljon kyllä tehty vahinkoa. Kyllä semmonen ääni, kun se... Aika! Ja siinä oli pseudoregaalia. Ja se on hauska, kun tässä lopputeksteissä tai tässä loppujutussa, niin tää kertoo tää prinsessa, että se, että ei itekään tiedä, kuka se on. Koska tää on tosissaan joku unimaailma, niin sen takia me ollaan herättämässä häntä sieltä ilmeisesti. Ja sitten, no ehkä mä aloitan valokuvaamisen taas. Tai en taas, mutta aloitan valokuvaamisen. Ja sitten kun ei tiedä oikein itsekään, että mikä toi on, niin Goat Bunny Cat Lady. Ja Sybil on tosissaan meidän nimi, niin jos me oltais olla siveellisiä, me oltais tuntua tähälle pöksyt jalkaan, mutta kuka nyt semmoista haluaa. Mutta siinä oli tosissaan pseudoregaalia. Kiitos, että sain olla näyttämässä tätä ja ei muuta kuin seuraava pelin kimppuun. Seuraava pelin kimppuun lähdemme sitä säätämään. Meille tulee Ahvena pelaamaan Rough and Tumble-nimistä videopeliä ilmeisesti. Minä en tiedä mikä se on, mutta kohtaan se saadaan selville. Tosiaan edelleen finrans.com/lahjoita on se osoite, minne kannattaa suunnata, jos haluaa
norpille heittää vähän rahuleita ja norpat siitä olisivat hyvin erittäin tyytyväisiä ja iloisia. Mutta hei, me lähdetään säätämään seuraavaa juoksua. Palaamme pian ruutuun.